Tervetuloa seuraamaan Asteri-ohjelmien etäklögiä. Käydään alkuun läpi ohjelmien päivittäminen. Päivitykset löytyy ladattavaksi meidän kotisivuilta asteri.fi käyttäjällä päivitykset ja ensiasennus valikon takaa. Valitaan ohjelma, mikä halutaan päivittää, ja klikataan täältä sitten valinnasta lataa päivitys. Nettiselaimesta riippuen päivityspaketti latautuu joko vasempaan alakulmaan tai oikeaan yläkulmaan pienen nuolen taakse. Ja täältä klikataan sitten ladattua päivityspakettia ja Unzip-nappia. Tämän jälkeen, kun tämä päivitysohjelma ilmoittaa 3 tiedostoa purettu onnistuneesti, ohjelma on päivittynyt. Päivitykset kannattaa ladata vähintään kerran vuodessa, kun meiltä tulee tieto, että vuosipäivitykset on valmistuneet. Mutta koska me julkaistaan aktiivisesti päivityksiä, ohjelma on hyvä päivitellä myös useammin vuoden mittaan, niin silloin saatte kaikki päivittyneet ominaisuudet käyttöön. Samalta sivulta löytyy myös käyttöohjeet, PDF-muotoiset manuaalit sekä online-ohjeet ohjelmiin. Jos haluaa seurata ja katsoa, mitä muutoksia ohjelmiin on tullut, niin täältä löytyy myös meidän julkaistu julkinen muutoshistoria. Ihan kaikkia muutoksia sinne ei ole listattu, mutta valtaosat siitä, mitä halutaan teille kertoa ja viestiä. Ohjeita, täsmäohjeita ja vinkkejä voi myös täältä hakuluukun kautta käydä hakemassa. Hakuluukkuun kirjoittaa sanan, pätkän tai ohjetta, niin tämä kertoo, että minkälaisia ohjesivuja meillä on tarjolla. Ja nyt esimerkiksi vuosipäivitykset löytyy kootusti vuosipäivityssivulta. Tänne me ollaan ohjelmittain koottu esimerkiksi kirjanpidon taakse tärkeimmät ja isoimmat muutokset, jotka tätä ohjelmaa koskee, on julkaistu tämän vuoden aikana, testattu ja laitettu toimintaan tähän vuosipäivitykseen. Me ollaan myös selostettu, miten nämä toiminnallisuudet ohjelmissa toimii ja miten te pääsette niitä käyttämään ja hyödyntämään. Tiettyihin isompiin muutoksiin ja ohjeisiin meiltä löytyy myös erilliset tukisivut, jotka löytyy sitten täältä joko linkkien takaa tai hakuluukulla hakemalla. Käydään läpi palkanmaksuohjelman vuodenvaihdetoimia. Valitaan yritys, johon halutaan perustaa uusi palkanmaksuvuosi. Valitaan viimeisin vuosi, joka on tehty, ja painetaan oikeasta alakulmasta uusi palkanmaksuvuosinappia. Ohjelma alkaa opastamaan tässä vaiheessa velholla, miten päästään eteenpäin, ja kertoo koko ajan, missä vaiheessa ollaan menossa. Ja OK-napilla päästään jatkamaan. Nyt kun ohjelma on päivitetty ja tämä vuosipäivitys on julkaistu, ohjelmaan tulee automaattisesti ensi vuoden lukuarvot. Ja vaikka me ollaan nämä lukuarvot tarkistettu viranomaislähteistä ja koeponnistettu nämä perustamiset, teidän kannattaa vielä tarkistaa, että lukuarvot on varmasti oikein ja oikeelliset. Kaikkia lukuarvoja ja ohjelman pohjatietoja pääsee jälkikäteen myös muuttamaan, mutta tässä uuden vuoden perustamisvaiheessa on älyttömän hyvä tarkistaa, että nimet, osoitteet, pankkitilit ja niin edespäin on oikeellisia tietoja. Luodaan uusi palkanmaksutietokanta
ohjelma tarjoaa sinne oletuksena seuraavasta vapaasta vuodesta numeroa. Jos haluaa, tämän nimen voi muuttaa. Ohjelma kysyy, halutaanko me tuoda edellisvuoden oletustekstit pohjaksi ja oletusteksteiksi. Perustilanteessa ne sinne kannattaa ottaa. Ja käydään sitten seuraavaksi määrittämässä palkansaajien tiedot. Asetetaan sairausvakuutuksen päivärahamaksuprosentti. Palkansaajille ensi vuodelle se on 1,01% ja yrittäjille 1,23%. Painetaan nappia kirjoita, niin ohjelma päälle kirjoittaa tuon 1,01 kaikille henkilöille. Ja nyt jos meillä olisi täällä joku yrittäjä, käydään muokkaamassa sairausvakuutuksen päivärahamaksuprosentti käsin oikeaksi ja painetaan nappia päivitä. Jatketaan perustamista eteenpäin. Seuraavaksi päästään määrittämään oletustekstit. Oletustekstit poimitaan viime vuodesta ja nyt kun siellä on vielä vanhoja kilometrikorvauksia ja päivärahoja, painetaan tänne nappia kyllä, niin ohjelma päivittää uudet kilometrikorvaukset ja päiväraha-arvot vanhojen päälle. Samalla ohjelma myös täydentelee mahdollisesti puuttuvia tulolajeja ja rivejä. Tässä näkymässä meillä näkyy kaikki sellaiset rivit, jotka tulee palkansaajille pohjatiedoista, tai jos me valitaan, että valitaan oletustekstit pohjaksi. Täällä me voitaisiin mahdollisesti muokata vaikka ylityöllisien prosentteja korkeammiksi, lisätä tai vähentää muita tärkeitä rivejä, tai vaikka kohdentaa tietyt palkanmaksurivit eri tulolajeille. Jatketaan perustamista eteenpäin. Ja nyt kun meillä on kaikki pohjatiedot syötetty, päästään perustamaan ensimmäinen palkanmaksukerta OK-napilla. Mä itse yleensä nimeän nämä palkanmaksukerrat niin, että alkuun on juokseva numero, sen jälkeen selite ja mahdollisesti palkanmaksuvuosi. Ja OK-napilla eteenpäin. Syötetään palkkajakso, mikä meillä on maksupäivä, joko kalenterista tai käsin klikaten, näin. Ja tässä vaiheessa, jos palkkajaksokenttä oli tyhjä, ohjelma täydentää sinne palkkajakson tuosta oletusansaintakaudesta. Ensimmäistä palkanmaksukertaa perustettaessa me valitaan pohjatiedot, eli mitä rivejä näille kaikille palkansaajille tulee pohjalle. Oletuksena, jos palkanmaksu on hyvin yksinkertaista, valitetaan oletustekstit. Jos me halutaan tuoda tänne aiemmin lisättyjä rivejä, saada esimerkiksi henkilöiden tuntipalkat siirtymään, valitaan edellisvuoden summat nollattuina. Ja OK-napilla jatketaan eteenpäin. Valitaan henkilöt, keille ollaan laskemassa palkkaa, ja mennään OK-napilla eteenpäin. Jos me oltaisiin valittu pohjaksi tänne alkaneen vuoden oletustekstit, ohjelma olisi tuonut sinne oikeelliset kilometrikorvaukset, mutta nyt kun me valittiin, että tuodaan pohjaksi viime vuodesta nämä tuntipalkat ja muut, niin ohjelma ei tietysti silloin muokannut myöskään kilometrikorvauksia. Me voidaan ajaa sitten koneellisesti tänne päälle tiedot näistä uusista kilometrikorvauksista, päivärahoista ja niin edespäin. Tiedostovalikosta tuo oletusteksteistä kaikille henkilöille tästä tietokannasta
Säilytetään pohjatiedot, tuodaan uudet lukuarvot ja puuttuvat tulolajit ja kohdistetaan koodikentän mukaan. OK-napilla ohjelma lähtee näitä lukuarvotietoja päivittämään. Ja jahkapäivitys on mennyt täältä läpi. Henkilöllä säilyy noin viime vuoden tuntitiedot, mutta sitten korvaukset päivittyy uusille arvoille. Kirjanpito-ohjelmassa perustetaan vastaavalla tavalla uusi tilikausi. Valitaan yritys, siirry yritykseen, valitaan aktiiviseksi edellisvuoden rivi ja painetaan täältä nappia Luo uusi tilikausi tilikausitietokannan perusteella. Kerrotaan ohjelmalle, mikä meillä on uusi tilikausi. Tämä kenttä on vapaa tekstikenttä, eli siihen voi kirjoittaa päivämäärän tai vaikka tekstinä ihan yksinkertaisesti tilikausi 2024. Ensimmäinen päiväkirja yleensä on tammikuu. Jos on paljon jaksotuksia purkuja, tässä voisi olla myös esimerkiksi tilikauden tilin avaus. Kerrotaan ohjelmalle, halutaanko me tehdä toi tilin avaus jälkikäteen tai nyt. Perustilanteessa kannattaa tilinavaus tehdä nyt heti. Saadaan pankki- ja kassatilit täsmäämään. Jos me edellisvuotta jatketaan, niin tämän tilinavauksen pääsee päivittämään. Painetaan luo ja ohjelma perusti uuden tilikauden. Jos meillä olisi nyt avattu tilikausi ja tänne mahdollisesti jo tehtynä kirjauksia, uuden tilikauden avauksen pääsee tekemään työvaihe, tämän kauden tilin avaus, tänne käsin joko saldot muokaten tai tiedosto, avaus edellisestä tilikaudesta, tasetilit. Sen jälkeen ohjelma kysyy, mistä tietokannasta me halutaan hakea lukuarvot. Painetaan avaa, kerrotaan tiliväli, voitto-tappiotili, mahdollisesti tilivälit, jolle halutaan tehdä yhdistelyitä, ja OK-napilla ohjelma päivittää tänne uudet saldotiedot. Kuluneen vuoden aikana kaikkiin asteriohjelmiin on tehty huomattava määrä pieniä parannuksia, nopeutuksia ja optimointeja. Me ollaan pääasiassa nämä muutokset tehty niin sanotusti konepellin alle, mutta joitakin muutoksia näkyy visuaalisesti myös käyttäjille. Esimerkiksi ihan puhtaita värimuutoksia, ja jotka tulee sitten tietokoneen oletusväreistä, vanhojen kenttien poistoja, mutta niiden lisäksi myös sellaisia nopeutustoimintoja ja muuta vastaavaa, mitä kannattaa ehdottomasti ottaa käyttöön. Yksi näistä maininnan arvoisista asioista on suosikit-valikko. Suosikit-valikko löytyy täältä yläpaneelista. Ja suosikit-valikkoon pystyy valitsemaan itse niitä toimintoja, mitä käyttää kaikkein useimmiten. Nämä suosikit-valikot on tyypillisesti yrityskohtaisia ja niitä pääsee muokkaamaan täältä Muokkaa suosikkeja valinnasta. Ruudulle aukeaa muistio, missä tulee ohjeet tähän muokkaamiseen
Ja niiden ohjeiden jälkeen sitten löytyy tämä itse suosikit-valikko, joka tänne on rakennettu. Suosikit-valikkoon pystyy tekemään myös erilaisia kirjausmakroja ja automaatioita niin, että ohjelma osaa tänne lisätä vaikka 5 riviä tai tehdä pieniä robotiikkaan liittyviä toimintoja. Hieman vanhempi toiminnallisuus, mutta maininnan arvoinen, on kirjanpito-ohjelmassa fonttien ja grafiikan muokkaus. Määritä valikosta löytyy taulukoiden fontti ja taulukoiden taustaväri toiminnot. Taulukoiden taustaväriä voidaan vapaasti muokata oletusväreistä tai mukautetut värit väripaneelista lähes minkä tahansa värisävyn pohjaksi. Ja muokattu värimaailma näkyy sitten taulukoissa pohjavärinä. Näiden lisäksi me voidaan muokata myös fonttia, eli valita oma haluttu fontti, sille muotoilu ja fonttikoko. Näitä kannattaa käyttää silloin, jos tuntuu, että ruudulla olevasta tekstistä ei saa selvää, tai se fontti ei muuten vaan miellytä, niin käy sitten vaihtamassa oman halutun tapaisen fontin. Kirjanpito-ohjelmassa on historiallisesti ollut tietyn pituiset kentät. Nykyisin kun maailma on muuttunut ja halutaan saada esimerkiksi selitekenttään enemmän merkkejä, niin me ollaan lisätty kirjanpito-ohjelmaan mahdollisuus pidentää kenttien pituuksia. Yritysluettelossa määritä valikosta löytyy tällä hetkellä vielä testitoiminnallisuutena uuden päiväkirjan sarakkeiden maksimipituudet. Ja tämän valikon takaa me voidaan tehdä 4 erilaista määritystä siihen, miten pitkiä kentät on. Käytetään oletuspituuksia tai sitten jotain näistä esimäärityksistä. Ja tänne voidaan sitten valita vaikka, että selitesarake on 45 merkkiä pitkä, selite 2 on vaikka 60 merkkiä pitkä. Ja jos meillä on todella pitkiä tilinumeroita, määrittää vaikka, että debit- ja credit-kenttien maksimipituus on 10 merkkiä ja OK-napilla valittuna tuolla 101 leveydet, nämä astuu voimaan. Vaikka me näitä pituuksia ollaankin jo koeponnistettu, ihan kaikkia toiminnallisuuksia me ei vielä olla ehditty tietenkään käymään läpi. Ja jos nämä sarakkeiden pituudet menee todella pitkiksi, niin tietyissä tulosteissa sitten tekstit kun menis päällekkäin, niin ohjelma niitä automaattisesti leikkaa lyhyemmiksi. Jolloin sitten esimerkiksi vaikka taseessa ja tuloksessa, kun tilin nimet on pitkiä, tai otetaan päivä- tai pääkirja ja siellä on hirveän pitkät selitteet, niin ne kannattaa joissain tilanteissa viedä sitten Exceliin, että sieltä saadaan enemmän pituutta ohjelmaan ulos. Näitä ja kaikkia muita muutoksia ohjeineen pääsee tosiaan selaamaan meidän kotisivuilta Vuosipäivitykset valinnan alta.